Ja tervetuloa takaisin seuraamaan pelata Mario Party 3. Samppasikymme täällä. Ja kuten muistan, niin tää meni kauheeksi pelleilyksi tää mun touhu tässä. Ja niin repakat huutu. Tonia lantakseen. Ja tää seikkailee täällä. No niin, miten mä arvasin? Varmaan tulee turpa. Jep. Vai tuleeko? Tulee. Vai. Tää taitaa mennä uusiksi. Onko peräti ensimmäinen tuolmakenttä, mikä menee uusiksi? Tosi ei tässä vissiin jo kovin monta kierrosta on mennyt. No neljäsosainen. Wow, Mario pääsee yhden. No ei mitään, Mario vaan pääsee vähän eteenpäin. No niin. On saada vähän lisää rahaa. Ai niin, ja sitten niin tuli mieleen, että niin se yhteinen kanava, niin sillä on jo nimi, että siitä on niinku yksi sessio tehty. Mut sitä ei oo vaan vielä julkaistu YouTubeen. Lähinnä sen takia, kun mä oon ollut vähän... Ai, laiska. Mä oon ollut vähän silleen, että unohtanut. Tai sitten ei oo jaksanut, tai sitten ei oo muis... Joku... Kerennyt. No kuitenkin. Ja itse asiassa, niin mulle voi pistää postilaatikkoon viestiä, laittaa kysymyksiä, niin kun muutamat ihmiset haluaa, että niin mä tekisin semmoset ihmiset kyselee miltä juttuja, mä vastaan vaan niihin. Aluksi mä olin silleen, että en vittu jaksa ruveta semmoset tekemään. Voisin mä nyt yhden semmosen tehdä, niin laitelkaa vaan mulle niitä kysymyksiä, niin mä sit vastailen sen mukaan, mitä mä vastaan. Se vähän riippuu. Kuitenkin. Pitäkää mielessä ja kysykää pois. Tääkin nyt ei mene yhtään hyvin. Oi paska. Huikeet kolme kolikko. Tää tää pikku paska osaa mitään. Hetkonen, mä haluan tietää. Usually he is baby Bowser, but he can transform into Bowser himself to cause triple damage. Okay. Elikkä se normaalisti ei tee mitään damagea, niin sen pitää nimenomaan muuttua Bowseriksi, ettei... Just. Ja sit mä joudun tähän paskaruut. Vittu mitä paskaruut. No. Tää on kans tämmönen, missä mä aina epäonnistun. Tää on vähän niinku hedelmäpeli. Ootanko 2 euroa, haluatko tuplata? Tupla. Kruuna vai klaava? Klaava. Hei, se on tupla. Kruuna. Tai jokeripokeri. Voitit 2 euroa, haluatko tuplata? Iso vai pieni? Pieni. Musta 7. Ihan sama kummalla, että ne vittu menee kuitenkin. Mun kikka on tämä. Ja katsotaan mitä tapahtuu. Voi kyrpäjyrä! Monesko toi on peräjälkeen? Varmaan 1 000 000. Vittu mä vihaan tota ruutua. No niin. Hihihi. Pommi.
Kerrottu se muuten taakse. Uff. Nyt iso numero, että mä pääsen sinne... Riittääks toi? Ei taida riittää. No totta kai nyt tohon laitat iso ru... numero. Go back the way you came. No, okei. Okay. Joo joo. TikTok hop. Tässä voi mennä hetki. Eiku oikein. Muistatteko sitä varjoa vastaan? Siihen meni melko pitkä. Mikä mulla oli tarkoitus nopeuttaa, mut sit... Sit jostain kumman syystä en vaan nopeuttanut. En itse asiassa muista mikä sillä oli. Oliko se, että niin mä en vaan... keksinyt mitään semmoista hyvää kikkaa, mitä mä nopeuttaisin. Kun se orava kikka on käytetty muutama otteeseen, niin... ainakin pari otteeseen, niin... meinasin semmoset, että niin se mun äänensävä pysyis normaalina. Mut silti se ois nopeutettu tää touhu. En mä semmoista saanut vielä aikaiseksi. Tosi mulla on niin paskat editointivehkeet, että mä en oo jaksanut vaivautua nyt vielä mitään hienompaa hommaa, mä kun ei ollut tarvetta. Tipu nyt tää Mario, satanaa. Eli peiden ihan muutenkin vielä tää homma. 10, aika nopeas tuo tipas. Jos mä oikein muistan, niin se varjonkaan meni ihan vitu pitkä. No siis siitä onkin ikuisuus, kun se osa on nauhoitettu. Kun joskus kun mä teen osan, niin saman päivän mä laitan ne nettiin, mutta... eipä on nyt vähän aikaa tullut tehty sille. En ne on jäänyt varmaan pari viikkoa ainakin haisemaan tohon koneelle ennen kuin mä oon saanut mitään aikaiseksi. Oi vittu. No nyt sä rupet puhumaan jotain röyhtäskieltä. Eihän tässä oo mitään. Noniin. Eihän tässä oo mitään järkeä. No. Loppu toi. Toi on silleen aika näppärä. Mä oon myös kertonut tosta. Ja jos sen on, niin mä kerron silti. Tuo Chain Jump on semmonen, että niin, se tekee yhden damage, mutta se jyrää ne kaikki. Eli se tekee sieltä takana olevalle partnerille tuhoa, sille itse hahmolle tuhoa ja sitten sille edessä olevalle partnerille tuhoa. Ei vittu nyt. Ton takia nyt tuo yksi saattaa tulla perässä. Voi vittu. Koska mä käytän emulaattoria, se näkee tästä nykimisestä. Kun se kuva, mikä siellä alla on, se menee lyttyyn, niin mun pitää nyt randomille näpyttää A-ta, B-ta ja Z-ta taas. Ja toivoa, että se osuu oikeeseen. Perkele! Tos luorona Zeta. Mä en kyllä ymmärrä, miten Mario voi sanoa, että se on paras. Koska niin se vaan meni siihen oikeastaan sen pikki, että mä ryssin sen. Jee, mä oon paras kuin toinen ryssi. Mitä vittua? Jee. Yeah. Vittu. No? Otan tän. Hyökkäys 2, defensi 2 ja sitten niitä saattaa löytää välillä kolikoita. Näppärä kaveri. Tosin palkka 5 kolikkoa. Kallis kaveri. Ei vittu, onks tää se, missä pitää poimia se kukko? Jep, mä vihaan tätä minipeliä. Näh. Kun tää kuvakulma on niin perisestä. Noniin.
Itse saa yrittää vittu vaikka koirilla ja kissalla pohjimmissa, mutta itse on tekoäly vaan yhtäkkiä. Se on mulla se kukko. Minkäs teet? En näköjään vittu minkä, haista paska. Okei. Vittu oikeas mitä touhua. Miinus kaikki kolikot. Mitä? Perkele. Ei vittu. Jee, silläs kaks kolikkoa mulle. No lopeta nyt se pitun nykimen. No varmaan meidän paskapään ruutu. Tosin olisi ehkä kannattanut sittenkin. Hei. Lopeta nyt tää nykiminen joukko. Vaan yrittääkö tää nyt viijätä, että ne... Tähän osa riittää tähän. Tosi ei, tää on nyt vasta vähän 11 minsaa pitkä. Vähän yli 11 minsaa pitkä. Hei. No, kyllä tää vissiin sitä on niinku vihjaavina tässä. No kun tuo Mari nyt pääsee tosiaan kierroksensa vetämään, niin voi vaikka lopettaakin tähän. Joo, vittu. No nyt saa tästä. Ok. Noniin, nyt se olisi joutunut antaa mulle 5 fucking lanttia. No ihan sama. Nyt mä päätän tähän, kun tää nytkin tökkii tähän malliin, niin ehkä parempi, että mä lopetan tähän, niin ensi kerralla jatketaan. Samppa kiittää, sun moro.